Tervehdys. Nyt on kiiras torstai ja aikamoissa kiiras tulessa tämän koronakriisin vuoksi on kyllä koko suomalainen yhteiskunta. Meitä ei auta se, että muu maailma on myös samassa tilanteessa. Päinvastoin, näistä paljon puhutuista suojavarusteista on huutava pula ja siihen liittyy monia ongelmia. Haluan tässä yhteydessä kiinnittää huomiota vain kahteen asiaan. Yksi. Pääministeri Marin ja ministeri Pekonen, sillä ei tässä tilanteessa ole yhtään mitään väliä, onko jokin sairaanhoitopiiri tai kunta tai hoivalaitos laiminlyönyt varautumisensa. Tässä tilanteessa on väliä vain sillä, että nyt voimat yhdistetään näissä vaikeissa hankintakuvioissa. Toinen asia on sitten paljon puheena ollut kiinalaisten varusteiden kauppa. Tämä on kyllä semmoinen suomalainen tragikomedia. Siinä on kauneus kuningatar, kauneus kirurgia, suomalaisia gangstereita. Jos ei niin vakava asia olisi kyseessä, niin ei voisi muuta kuin nauraa, mutta nyt joutuu vaan toteamaan, että totuus on taas kerran taruakin ihmeellisempää. Suojavarusteista päästään tähän testaamiseen. Maallikkona olen sitä mieltä, että kyllä tämä testaaminen on tosi tärkeää. Norja, Saksa, Etelä-Korea on valinnut tämän strategian. Toivottavasti meilläkin on selvä strategia ja tämän mukaisesti mennään, että saadaan tämä sulku loppumaan koko yhteiskunnasta mahdollisimman pian. Hallitus päätti koronariihessä antaa miljardeja euroja hyvin tarkoituksiin, niin kuin tässä tilanteessa oli ihan oikein. Mutta kun velkaa otetaan varmaan semmoinen 20 miljardia, niin ne pidemmän aikavälin talouden kestävyysratkaisut tehdään kuulemma sitten elokuun budjettiriihessä. No minä en kyllä usko, että tämä Marinin vasemmistohallitus pystyy sellaisia päätöksiä tekemään. Luulen, että ne jätetään ihan sovinnolla sitten niille seuraaville hallituksille. Yksi juttu. Ravintolat suljettiin, koska eduskunta eli valtiovalta niin päätti. Ja samalla eduskunta edellytti, että pitää antaa ravintolalle kohtuullinen korvaus, koska tämä puuttui niiden omistusoikeuteen ja samoin elinkeinon vapauteen. No hallitus kuhnailee tämän asian kanssa. Ei ole näkynyt rahoja. Eli niin kuin jenkit sanoo, show me the money. Ei muuta. Hyvää pääsiäistä kaikille.